Länsi-Uudenmaan käräjäoikeus antaa tänään tuomionsa ex-jääkiekkoilija Janne Puhakan henkirikoksesta. Syyttäjä vaatii entiselle puolisolle norjalaiselle Rolf Nordmolle elinkautista vankeusrangaistusta murhasta. Nordmo ampui Puhakkaa haulikolla ylävarttalon ja hakkasi tätä päähän aseen piipulla. Nordmo on myöntänyt teon tappona. Liikennepäästöjen vähentäminen suurissa kaupungeissa on hyvin hankalaa. Etenkin suuremmissa kaupungeissa liikennejärjestelyt on suunniteltu autoilun varaan ja liikenne on merkittävin päästölähde. Kuntaliiton erityisasiantuntija Pauliina Jalonen. Tämä on varsin yleinen tilanne erityisesti isoissa kaupungeissa.